chakramiin. Mulla ei oo sitä ankkaa tällä kertaa. Yes! Valitaan hyvät katsojat. Niis meni. Meillä on ruokaa! Lihapiirakoita. Haluatko kertoa, missä me ollaan? Me ollaan Vakakodissa täällä. Eikä! Ollaan Jeesukodissa! Eikä! Tuu nyt sieltä! Sä et pääse näkymään. Ihan pakka sanoi, jolla Vakakodissa. Sä tartutit ton muun! Jolla Vakakodissa. Sä tartutit ton muun! Hyvä, mua on siinä. Tää aina kaikesta paha. Sä sanoit ite, että mikä menee pieleen. Sä sanoit ite, että sul menee aina noin sekasin. Niin mä kostan sille. Kaikki ei kerrot, kun sä oot alkanut mua. Mahtavaa. Joo, ja se vaan näkyy tuolla. Se näyttää ihan sieneltä. Demyx approves maitoa. Demyx oikeastaan maitoa. Jee! Voisinko se on silleen, että niinku teet se vetää silleen tälleen? Ainakin maijimmu. Missä? Keskity! Maitoa siis vahvistaa luusta ja kasvattaa hamaa. Jee! Desukon meininkiä. Organisaatio tekee tätä vapaa-ajallaan. Ja rintalihakset kasvaa. Jee! Nyt mä kuolen. Jee! Ei saa juoda. Aksel ei suostu syömään. Om nom nom nyt. Om nom nom nyt. Om nom nom nyt. Bang! Anna ja Desnaani. Milloin kuolet? Milloin? Se ei toimi! Hei, olkaa hiljempaa. Mango! Se on mango! Lajin määritys päin persettä! No niin, nyt meet. Mitä? Nyt lähetkö? Nyt. Missä on sopiva uhri? Etsitään. Come to the dark side! We have Ette rupee nyt! I'm already on dark side. That's right! Anna oistan tämmöselle puolikkaan! Sä oot huono! Sä et saa uusia! Saadaan näet! Lynk sammuu. Se nukkuu ihan kybällä. Se on vielä hereillä, mutta se on periaatteessa nukkunut vähäsen. Se tuli meidän seuraksi, että on hereillä.
voi periaatteessa sammua äsken. Sitten se heräsi, kun mä rupesin puhumaan kovaäänisesti. Noi nukkuu tuolla. Siellä on oikeasti aika paljon, jotka nukkuu. Tossa oli sammuneita ihmisiä. Toinen on jo lähtenyt. Siinä nukkuu jotain. Miksi sä et nuku? Miksi sä et nuku? Miksi? Äiti, en taho. Tuhma lapsi, pitää nukkua. Nyt mä menen alas komentaa noit muita. Sun pitää nukkua. Mä en tiedä ketä tuolla ylhäällä on. Moi, mä menen tonne alas. Jotain juoksee tuolla. Täällä ei nuku paljon ihmisiä. Tuolla on jotain. Tää heiluu vähän. Se on sammunut. Sitä ei voi pelata. Kauheeta. Ne on melkein sammunut. Nyt mä zoomaan sun nenää. Onko se sammunut? Ei. Tähän mun säärien viereen. Nuija nukutus. Ostoi perukki. Onko se touppa? On. Se näytti ihan naiselta. No niin, nyt sulla on hienoa leikkiä ja sit... Aika söpöö. Täytyy myöntää. Mä en oo koskaan nukkunutkaan. Hei Into! Ja Ofoli on tuolla ikkunan takana. Ja se ei pääse pois sieltä. Ja nyt se tulee syömään meidät. Ronja ja Lynx nukkuvat. Vaikka meidän piti valvoa koko yö. Mä tiedän. Ja osa valvoi. Ja jotkut valvoivat. Ja meidän piti piirtää nestemäisellä kajaalilla niille ja lähettää kaikkia kivoja viestejä, mut nyt olla magical pen. Ja se on karakuri. Juustovärinen kynä. Niin, mut me ei ehkä olla niin ilkeitä. Annetaan nyt. Made cookie. Tuliaisia infopisteestä Tsekulle.